Otan kohta. No niin, moi. Tässä olisi tää Prot The Games. Ja tässä on Pyrke ja tossa on... Totta kai teidän rakastama Troglodytti. No niin, tässä olisi sitten me aloitettiin pelaamaan tätä minigameja. Candyland. Tää on Candylandia nyt vedetään. Ja sitten tää on niinku semmoista, että pitää etsiä chestejä. Ja et sieltä saa kaamaa, sitten jossain vaiheessa voi alkaa tappaa tyyppejä. Se kuka on vika, niin on voittaja. Nyt tässä on mun kaveri ja niin meillä ei ole sitten mitään tiimiä, että älkää sitten alkako ihmetellä silleen, mut katsotaan nyt kumpi meistä voittaa. Ja kuka muu ei voi tappaa. Voittaa. Peruna! Nyt mennään etsiä näitä chestejä. Ja Oliver, mä tiedän, että sä pistät tän Facebookiin. Mua ei kiinnosta. Kerropa siitä Oliverista. Hei läpällä. Oho, täällä löytyy heti Mä nyt sun chestiä. sukunimeä täällä ala ääntelee, mutta... Kyllä mä tiedän. Se kertoo Janulle, että sä pistät tän Facebookiin. Mua ei kiinnosta. Kunhan se ei katso tätä. Jos se kattos, saa turpaansa. Niin just sukkapaska. Joo, niin sitten mennään tähän videoon taas. Kela Mihkel kattoo se. Vähän sui toi Mihkel sukkapaska. No niin, ei ruveta ehkä nyt puhua niistä meidän kavereista. No ei nyt ihan kavereista. Se ei oo ihan kaverika. Joo, mä löysin rautamiaka. Eli niin mäkin. Eli siis... Kumpi on parempi, kulta vai rauta Ranskun mielestä? Ai miakka. Niin, En mä tiedä, rauta. niin onkin. Ainakin tässä, koska tässä ei voi vaikka Tiedän. kultamiakkaa. Paitsi mulla on kultamiakka. Älä sano, että joku tulee mun takaa tai ei. Joo, mä sain toisenkin. Mulla on 2 kultamiakkaa ja kaksi mikä tän rautamiakkaa, kypärä, housut, rengashousut, nahka, kypärä. Ei mulla oikein mitenkään. Hei, kato. Nyt löytyy sukat. Mulla menee kyllä hyvin, en sulla. Minullakin. Ihan ok. Menee itse asiassa. Hei, nyt mä löysin rauta. Nyt mulla on täydet arvot, mulla on ihan hullusti. Mulla on menee ihan tosi hyvin kyllä. Mulla on 3 rauta-arvoria. Lihaa Rauta-rintapanssari. Sit mulla on täydet Mulla on rauta. rauta, rintapanssari, rengashousut, kultaa, kypärä, kulta. Hei, mä löysin 2 chestiä vierekkäin. Mä löysin yhden tyypin. Hyvä Hermanni. Saakeli! Joku tuli mun takapäin. Mitä? Se on meitsi. Älä nyt viddu! Jos oikeesti tapat mut, sä et turpaas vielä, kun me nähdään seuraava kerran. Jahtaat sä mua? Et nyt viddu! Saakeli! Oliks pakko? Mä kuvaa! Mitä? Saamari sun kanssa. Joo mä voitin. Mä voitin. Mä en edes tiennyt. En mäkään. Tuu uudelleen. Mä oon joo. Tässä ehtii vielä toisen Mä kierron. samaa paikkaa. Mä oon koko ajan. Hei kato, maassa on rautakamat. Täydet rautakamat, mä näen vedessä maassa. Pyrry, mä näen sut. Missä? Tossa noin on rautakamat maassa. Ihan kaikki täydet armot. Jaa. Mä juoksen. No niin, älä ota niitä, koska sit se on kusetusta. Ei joo. Kyllä. Hei. Vetää sit vielä ja sitten joudutaan. Sit kun lopettaa tää kuvaaminen. Joo, ja sun ääni ei kuulu. Ei me sitten lopettaa koko kuvaamista. Sun ääni ei kuulu. Ai mun. Ei Venä, hetki, älä jaksa. Saakeli. Mä kun Troglodytti. Ei Pyrry. Ei mitään. Kuuluuks oikeesti se mun ääni vai ei? Kuuluu. No niin, kusetit sitten. 0 sekuntia nyt. No, ne kammat haihtu maasta. Siinä sitten meni ne. Jes, heti Stoneswordi. Mä en ois vielä löytänyt chestiä, et hyvä sun osi puhuu. Hei, nyt. Mä en näe taaskaan ketään muuta. Mä en näe ketään muuta. Älä sano, että me ollaan taas kohta vikoja. Me ollaan katsoa parhaimpia täällä. Harvo paljon mä rakensin, kun mä en tiennyt vieläkään, että voi tappaa, niin taas tyyppi tuli sitten. Mä sain puumiaka.
Mulla on Iron Swordi. Mulla puu. Samari, mä näen sut. Ei vai enkä? Mä näenkö? Täällä yhdellä on Iron Swordi. Iron kamaa. Voi että nyt ei tullut kyllä hyvin armoreita. Mä en pysty tappaa. 10 sekkaa. Voi saakeli, nyt sitten voi heti kun tää alkoi tappamaan. Hakkaamaan mua. Venas. Älä nyt kuole. Mä kuolen just. Kuolit sä. En vielä, mut kuolen. Mä oon ihan nyt, Mulla on mä oon ihan nyt Enderpearl. kuollut. Mä juoksin tää reunoin pitkin. Mulla on Enderpearli. Saakeli, silläkin on puumiakkaa. Mulla on vaan koko ajan. Ei juma puolelle! Mä kuolin. No kiva, sä et voi kuvata, kun Mä mä tein täällä. itsemurhaa, mut... Mä tain nyt lopettaa ja ei nähdä mitä sun käy, mut mä sanoin, että sä hävit heti nyt NYT:n. Ja mä lopetti kuvaamisen.